No niin, käydään Jumalan sanan äärelle ja haluan puhua vaikeasta, mutta hyvin tärkeästä aiheesta. Olenko enemmän Jeesuksen vai fariseuksen kaltainen? Ja siinä onkin haastetta. Monta kertaa Jeesus meissä, niin se on naamioitunut kivaksi fariseukseksi ja meissä vaikuttaa semmoisia negatiivisia ja kielteisiäkin voimia. Mutta saako Herra tehdä meissä työtä ja saako tämä sana jälleen luoda meissä uutta? Kysyn, mitä näet? Eli tuonne tulee vähän. Eli tässä on tällainen klassinen juttu, että toinen näkee valkoisen arkin ja sitten toinen näkee vain, että jaa, siellä on musta piste. Eli voidaan nähdä sama kuva ihan eri tavalla. Toinen näkee, että onpas hieno valkoinen arkki iso. Sitten toinen vaan, että jaa, musta piste häiritsee. Tässä kesällä meikälän heitti auton alle kitkarenkaat, kun ne tuli autokaupan yhteydessä. Ja mä Niemisen Junnulle sitten sanoin, olikohan kesäleirillä, että juttelin, että mulla tuli kitkarenkaat tuossa autokaupan yhteydessä, että vaihdoin ne alle kun kesärenkaat kuuluu, että saa nähdä minkälainen rengas se on. Niin Junnu sanoi, että joo, mä huomasinkin, että kun mä kävelin sun auton ohitse, että sulla on kitkarenkaat alla, että kun ammattimies heti katsoo aina vähän niin kuin Junnu siis on ammatikseen autojen kanssa tekemisessä, katsoo sillä lailla, että hän oli huomannut että joo, että siellä on vellulla on kitkarenkaat alla, ja jos mä olisin vaimolta, niin kysynyt, että tiedätkö sä minkälaiset renkaat mulla on autossa, niin sanoin, no kyllä sä nyt kävit siellä rengasliikeessä, mutta en mä nyt yhtään kyllä varmaan tiedä, en mä tiedä menisikö oikein, mutta et näin me kiinnitään asioihin eri tavalla huomiota, me nähdään erilaisia asioita. Ja mä haluan kysyä tänään, että näenkö minä niin kuin Jeesus näkee, vai näenkö minä niin kuin fariseus näkee? Ja luetaan Luukaan evankeliumin 7. luvusta yksi Uuden testamentin syvimpiä kertomuksia, jossa Jeesus kohtaa erilaisia ihmisiä. Tässä on kolme osatekijää. Tässä on meidän Herramme Jeesus Kristus läsnä. Tässä on Simon fariseus ja sitten myöskin nainen, joka siinä kaupungissa Kapernaumissa eli syntisesti, eli oli julkisesti syntisen maineessa, ja nämä kolme persoonaa on sitten samassa tilanteessa, ja luetaan tämä. Ja noustaanko ihan ylös kuuntelemaan Jumalan sanaa, ja rukoillaan, Herra saa henkensä kautta tätä meille avata. Eräs fariseus pyysi Jeesusta syömään kanssaan, ja hän meni fariseuksen kotiin ja asettui aterioimaan. Siinä kaupungissa oli nainen, joka eli syntisesti. Kun hän sai tietää, että Jeesus oli aterioimassa fariseuksen talossa, hän toi mukanaan alabasteripullon, joka oli täynnä tuoksuöljyä. Hän asettui itkien Jeesuksen jalkojen taakse jalkapäähän ja alkoi kyynelillään kastella hänen jalkojaan. Sitten hän kuivasi ne hiuksillaan, suuteli niitä ja voiteli ne tuoksuöljyllä. Mutta kun fariseus, joka oli kutsunut Jeesuksen, näki sen, hän ajatteli, jos tämä mies olisi profeetta, hän tietäisi, mikä ja millainen on tuo nainen, joka häneen koskee, että nainen on syntinen. Silloin Jeesus sanoi hänelle, Simon, minulla on sinulle jotakin sanottavaa. Hän vastasi, sano, opettaja. Eräällä rahan lainaajalla oli kaksi velallista. Toinen oli velkaa 500 denaria, toinen 50. Kun heillä ei ollut millä maksaa, hän antoi molemmille velan anteeksi. Kumpi heistä siis rakastaa häntä enemmän? Simon vastasi, luulisin, että se, jolle hän antoi enemmän anteeksi. Jeesus sanoi hänelle, oikein sinä ratkaisit. Naiseen päin kääntyen hän sanoi Simonille, näetkö tämän naisen? Kun tulin kotiisi, sinä et antanut vettä jaloilleni, mutta tämä kasteli minun jalkani kyynelillään ja kuivasi ne hiuksillaan. Sinä et antanut minulle suudelmaa, mutta tämä ei ole lakanut suutelemasta jalkojani siitä asti, kun tulin sisään. Sinä et voidellut päätäni öljyllä, mutta tämä voiteli jalkani tuoksuöljyllä. Sen tähden minä sanon sinulle, hänen paljot syntinsä on annettu anteeksi, ja sen vuoksi hän rakasti paljon. Mutta se,
jolle annetaan vähän anteeksi, rakastaa vähän. Sitten hän sanoi naiselle, sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Niin pöytävieraat rupesivat puhumaan keskenään, kuka tämä on, joka antaa syntejäkin anteeksi. Mutta Jeesus sanoi naiselle, sinun uskosi on sinut pelastanut, mene rauhaan. Herra, me olemme tässä sinun sanasi edessä ja me rukoilemme, että sinun elävä sanasi saa luoda meissä uutta. Jeesus, Herra, avaa meidän henkemme vastaanottamaan, avaa meidän ymmärryksemme. Ja Herra, me tunnustamme, että sinun sanasi on meidän elämämme auktoriteetti. Me haluamme ojentaa itsemme sinun sanasi mukaan. Kiitos Jeesus sinun suuresta rakkaudesta. Kiitos Herra, että sinä katsot meitä rakastaen. Ja saako Herra sinun henkesi vaikuttaa tässäkin Jumalan palveluksessa niin, että sinun sanasi saa luoda uutta minussa ja meissä kaikissa nimellesi kunniaksi. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Tässä fariseus, joka oli siis juutalainen lainoppinut, oli kutsunut Jeesuksen kotiinsa. Ja kun tämä syntisesti elävä nainen, hän oli siis prostituoitu, joka julkisesti eli haureellista elämää, elätti itsensä sillä tavalla, kun hän sai tietää, että Jeesus oli tässä talossa. Aikaisemmin hän varmaan karttoi tuota fariseuksen taloa, koska hän tiesi, mitä sieltä olisi tullut hänen elämäänsä. Mutta kun hän sai tietää, että Jeesus oli tuossa talossa, niin hän tuli sinne itämaisen tavan mukaan. Ateria-aikana ovet oli auki ja siellä sai vieraat käydä vaihtamassa ajatuksia ruokailijoiden kanssa. Ja ruokailu ei tietenkään tapahtunut tuommoisessa suomalaisessa pöydässä, vaan siinä maattiin tämmöisiin kyynärtyynyihin nojaten jalat poispäin pöydästä. Ja tämä nainen tulee sisälle, menee sinne Jeesuksen jalkojen taakse jalkopäähän ja hänen tuskansa purkautuu, hänen pettymyksensä, hänen sisäinen epätoivonsa ja katumus purkautuu, että hän alkaa itkemään. Mutta kun fariseus näki, mitä tapahtui, hän ajatuksissaan tuomitsi Jeesuksen ja kyseenalaisti Jeesuksen identiteetin ja tehtävän. Että jos tämä olisi profeetta, niin kyllä hän tietäisi, mikä tämä nainen on, joka häneen koskee, eikä sallisi sellaista tapahtuvan. Mutta Jeesus yllätti tämän Simonin ja osoitti, että hän ei ainoastaan tiennyt tämän naisen elämästä, vaan hän myöskin tiesi Simonin elämästä. Ja hän kysyi tämän taitavan kysymyksen kahdesta velallisesta. Ja kun Simon oli oikein vastannut, että se, jolla oli suurempi velka, rakasti enemmän, niin hän kääntyi tähän naisen päin ja pyysi Simoninkin huomiota. Katsopa nyt tätä naista. Näetkö tämän? Näetkö saman, mitä minä näen? Nainen oli osoittanut tähän isännän tehtävään kuuluvia vieraanvaraisia eleitä. Ja nämä eleet oli jotenkin sellainen osoitus siitä, että mitä se nainen oli kokenut, minkälaisen vastaanoton ja minkälaisen armon ja arvostuksen hän oli kokenut. On tärkeää huomata, että tässä ei sanota, että se, joka sai paljon anteeksi, että sitä rakastettaisiin enemmän. Ei, vaan se, joka ymmärsi saaneensa paljon anteeksi, rakasti paljon. Ja Jeesus antaa synnin päästön tälle naiselle. Siinä ei ollut kädennostoa, eikä Jeesus kysynyt edes naiselta mitään, mutta hänen eleensä, hänen koko se tavallaan se tapahtuma osoitti, että hän tuli itkien katumaan syntejä, hän halusi muutoksen omaan elämäänsä. Ja mitkä vapauttavat sanat, kun Jeesus lähetti tuon naisen jatkamaan elämäänsä, mene rauhaan. Ja nainen lähtee tuosta talosta kaikkein kallein omaisuus sydämessään, ikuinen rauha, syntien anteeksi antamus ja Jumalan rauha sydämessä. Jeesus on mielenkiintoinen tapaus. Ja mä uskon, että jos mä kysyn tyhmän kysymyksen, että haluatko olla enemmän Jeesuksen kuin fariseuksen kaltainen, niin se on todella tyhmä kysymys, koska me kaikki haluamme olla Jeesuksen kaltaisia. Mutta se ei ole aina helppoa. Ja meissä saattaa tämmöinen piilofariseus aina sitten tehdä häiriöitä. Mutta Jeesus
seurusteli syntisten kanssa. Hän hakeutui heidän seuraan ja syntiset hakeutuvat Jeesuksen seuraan. Jeesus ei koskaan puolustanut synnin tekemistä, eikä hyväksynyt sitä missään muodossa, mutta hän hakeutui syntisten seuraan saadakseen tuoda jumalallisen vapautuksen heidän elämään. Me oltiin tuolla Turussa syyspäivillä, helluntaiherätyksen syyspäivillä, ja siellä oli tämmöinen John Burke USA:sta opettamassa, ja hänellä oli tämmöinen hyvä termi. Hän kysyi, että nähdäänkö me mutaa vai nähdäänkö me mestari teos. Ja tämän John Burkin opetukset jäi paljon sydämelle, ja tässä monesti siteeraankin ihan niitä ajatuksia, jotka sieltä nousi. Ja hän on kirjoittanut monta hyvää kirjaakin, kannattaa tutustua. Näetkö mutaa vai mestariteoksen? Nyt Jeesus näki tämän naisen. Hän näki hänet arvokkaana Jumalan luomistyönä. Hän näki sen iankaikkisuuden siellä hänen sydämessään. Fariseus näki mutaa. Hän näki kaikki sen synnin ja epäpuhtauden ja lian ja kaiken sen. Ja onkin tärkeää, että miten me nähdään ihmiset. Nähdäänkö me niin kuin Jeesus vai nähdäänkö me niin kuin fariseus? Näenkö kaikissa ihmisissä arvokkaan Jumalan luomistyön? Vai näenkö sitten vain erilaisuutta? Näenkö mutaa? Näenkö keskeneräisyyttä? Näenkö sellaisia asioita, jotka ärsyttää, häiritsee, kiusaa, joita halveksin, joihin suhtaudun negatiivisesti? Ja tämä John Burke opetti, että kun me tavataan ihmisiä, jotka ei vielä tunne Jeesusta, vaikka me tiedetään, että heillä on paljon rikkinäisyyttä ja vielä he ovat synnissä, niin meidän tulisi uskossa nähdä heidät jo johtajina, jotka tulee viemään muita Jeesuksen yhteyteen. Ja tämä on äärimmäisen tärkeä ajatus, että silloin me voimme ihan eri tavalla kohdata myöskin ihmisiä, kun me nähdään, että tässä on potentiaalinen, joka voi sitten muitakin tuoda Jeesuksen yhteyteen ja siihen elämään. Ja on tärkeää, että me luotetaan, että Pyhä Henki tekee sitä työtä ihmisissä, kun hän saa aidon kokemuksen Jeesuksen ja Jumalan rakkaudesta. Miten näet itsesi? Näetkö itsessäsi Jumalan mestariteoksen vai näetkö mutaa? Miten katsot, miten ajattelet itsestäsi? Ajatteletko itsestäsi samalla tavalla kuin Jeesus ajattelee sinusta? Vai ajatteletko itsestäsi niin kuin fariseus? Likaisena, kelvottomana, huonona, heikkona. Se, miten me nähdään itsemme, se vaikuttaa kaikkeen muuhunkin. Ja 2 viikkoa sitten ehtoollisjuhlassa puhuin tähän pohjustukseksi tämän tekstin, että meidän tulee nähdä itsemme Jumalalle kuuluvana, elää Jumalalle kuuluvaa pyhää elämää. Nähdä itsemme rakastettuna, olla Jeesuksen opetuslapsena, täydellisen rakkauden kohteena. Nähdä itsemme arvokkaana ja nähdä itsemme siinä etuoikeudessa, että me saadaan elää uutta luovaa elämää, uutta luovan Jumalan voimasta. Mutta asuuko minussa pieni fariseus? Hyvä kysymys. Fariseukset olivat juutalaisia lainopettajia, jotka kaikkein ankarimmalla tavalla ja ehdottomimmalla tavalla halusivat noudattaa Jumalan lakia. Tunnetuin fariseus oli Saulus Tarsolainen, eli myöhemmin Paavali. Ja onkin tärkeää huomata, että kaikki Raamatun parhaat kirjoitukset ja opetukset Jumalan armosta ja Jeesuksen Kristuksen evankeliumista, ne on entisen fariseuksen kirjoittamia. Että kyllä fariseuksillakin on toivoa. Vaikka sinussa olisi pieni tai keskisuuri tai jättiläisfariseus, niin älä menetä toivoasi. Jumala voi tehdä työtä. Fariseukset olivat kaikkein eniten aina Jeesuksen kanssa nokakkain. He kritisoivat jatkuvasti Jeesusta, he vastustivat häntä ja Jeesus myöskin julkisesti, jos hän jollekin oli tyly, niin hän oli fariseuksille tyly. Matteuksen evankeliumin 23. luku, voit katsoa, miten hän hyökkää fariseuksia kohtaan. Voi teitä, ja hän aika suorilla sanoilla kohteli heitä. Mutta minkä takia näin?
mikä siinä oli mennyt pieleen. Jos ajatellaan fariseusten vaikutusta, niin fariseusten vaikutuksesta Jeesuksen ja heidän välinen keskinäinen kahinointi, se päättyi kuolemaan. Se päättyi hyvin suunniteltuun murhaan, tappoon, mikä sen sitten oikeustermillä on, en tiedä. Mutta kuitenkin hyvin suunniteltuun veritekoon, jossa Jeesus ristiinnaulittiin fariseusten juonien tähden ristille. Ja tämä on vakava piirre, nimittäin voi miten monta hengellistä kuolemaa farisealaisuus on tuottanut kristillisessä elämässä ja seurakunnassa. Farisean henki on pohjimmiltaan murhan henki. Jeesus vastusti voimakkaasti fariseuksia ja kehotti oikein ja varotti, että varokaa heidän opetusta. Hän leimasi heidät teeskentelijöiksi, näyttelijöiksi, jotka esittivät jotain, mitä todellisuudessa he eivät olleet. Heillä oli siis identiteettiristiriita. He olivat jotain muuta kuin mitä he elivät, kaksoisroolia. Tekopyhyys, eli tällainen tapa, jossa ihminen yrittää elää ja olla jotain sellaista, mitä ei ole ja millaiseksi ei voi tulla. Hän näyttelee siis vierasta roolia. Fariseusten tuntomerkkejä, he olivat syvästi jumalisia. Heillä oli aivan sydämen vilpittömin halu palvella Israelin elävää Jumalaa. He palvelivat kiivauteen asti. Paavali sanoi, että minä olin lakiin nähden nuhteeton vanhuskaudessa. Huomaa. Paavali sanoi, että olin lakiin nähden nuhteeton vanhuskaudessa ja kiivaudessa olin seurakunnan vainoja. Se on Filippiläiskirjeen 3. luvussa. Mutta olen lukenut sen kaiken nyt roskaksi, että voittaisin omakseni Kristuksen ja saisin sen vanhuskauden, joka tulee uskosta Jeesukseen Kristukseen. Fariseukset oli syvästi jumalisia. He halusivat pitää Jumalan nimen pyhänä ja kunniana ja suurena. Ja he näkivät aina eri tavalla kuin Jeesus ja siksi he olivat nokakkain. He olivat innokkaita, he kulkivat jatkuvasti. Jeesus sanoi, että te kuljette kaikki järvenrannat ja merenrannat ja yritätte tehdä käännäisiä. Fariseukset olivat innokkaita. Ne olivat meidän termillä hengessä palavia. Ne olivat aina evankelioimassa, ne olivat aina tekemässä hengellistä työtä. Mutta miksi he sitten epäonnistuivat? Minä uskon, että on kyse suhteista. Ensiksi heidän jumalsuhde perustui väärin asioihin. Se perustui oma vanhuskauteen, luuloihin, että kun minä teen näin ja näin, noudatan näitä ja näitä asioita, niin silloin Jumala niin kuin hyväksyi minut. Saulus Tarsolainenkin luuli, että hänen piti paljon kiivailla Jeesuksen nimeä vastaan. Muistatte siellä, kun hän oli kuulustelussa kuningas Agrippan edessä, Apostolintekojen 26. luvussa, että minä luulin, että minun piti paljon vastustaa Jeesuksen nimeä, silloin kun hän oli vielä fariseus. Fariseukset olivat kiinnostuneita vääristä asioista. Kova sydämisyydessään he pitivät sääntöä aina tärkeämpänä kuin ihmistä. Sapattina ei saanut parantaa. Ja Jeesus hän kysyi, että jos joltakin teistä putoaa lammas kuoppaan sapattina, niin ettekö te tartu siihen ja vedä ylös? Ja pelasta sitä lammasta. Ja sitten hän sanoi, että kuinka paljon arvokkaampi onkaan ihminen kuin lammas. Sapattina on siis lupa tehdä hyvää. Ja sitten hän sanoi miehelle, ojenna kätesi. Tämä oli yksi tilanne, kun hän paransi miehen sapattina. Ja fariseukset aina suuttui, kun Jeesus paransi vääränä päivänä. Ajatelkaa, miten nurinkurista. Heillä oli sääntö tärkeämpi kuin se, että ihminen sai avun. Fariseusten suhde muihin ihmisiin perustui siihen, että he pitivät itseänsä parempana ja halveksivat muita. Tuttu kertomus Luukkaan evankeliumista 2 rukoilijasta, jotka menivät temppeliin, oli publikaani, joka piti itseään syntisenä, ja sitten fariseus, joka piti itseään hyvänä. Fariseus luetteli, Herra, mä kiitän, että en ole niin kuin tuo. Minä teen tämän, tämän, tämän ja tämän asian, ja tuo ei tee mitään. Ja sitten publikaani
eli veronkeräjä, löi vain rintaan ja sanoi, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Ja Jeesus sanoi, että temppelistä lähti kaksi miestä, joista toinen oli vanhurskas, ja se oli tämä, joka pyysi Jumalan armoa. Fariseus piti itseään parempana ihmisenä kuin toisia. Heidän suhde siis muihin oli kieroutunut. Ja sitten tämä suhde omaan itseensä, se ei ollut rehellinen. He teeskentelivät olevansa parempia kuin olivat. Jeesus sanoi, Matteus 23, voi teitä kirjanoppineet ja fariseukset, tekopyhät, te olette kuin valkoiseksi kalkitut haudat. Ulkoapäin ne näyttää kauniilta, mutta sisältä ne on täynnä kuolleiden luita ja kaikkea saastaa. Samoin tekin näytätte ihmisten silmissä ulkoapäin hurskailta, mutta sisältä olette täynnä tekopyhyyttä ja laittomuutta. Fariseuksia ei motivoinut rakkaus ihmisiin, vaan heitä motivoi rakkaus itseään kohtaan, koska he rakastivat lakia, jota he voivat käyttää sitten tunteakseen itsensä onnistuneiksi ja arvokkaiksi. He rakastivat lakia, että he voivat sen nojalla nostaa itsensä jalustalle ja halveksia muita. Fariseukset eivät nähneet itseään Jumalan tämmöisenä mestariteoksena, joita Jumalan armo saisi puhdistaa ja hoitaa, vaan he näkivät itsensä joko niin kelvottomina, että täytyy sitten kauheasti pinnistellä ja ponnistella, tai sitten he näkivät itsensä niin hyvinä, että eivät he tarvinneet mitään puhdistusta. Ja farisealaisuus ei ole tänäkään päivänä kuollut, vaan se elää ja voi ehkä jopa sangen hyvinkin. Ja tämmöinen vahva ajatus, että jos farisealaisuus pääsee pesiytymään kristillisen seurakunnan elämään, kyse ei ole enää aidosta kristillisyydestä. Muutama käsite farisealaisuudesta, jotka liittyy tähän meidän uskovien elämään tänä päivänä, kristillisen seurakunnan elämässä. Oma vanhuskaus. Eli se tarkoittaa jotakin semmoista tekoa, asennetta, tunnetta tai kokemusta, jonka ihminen lukee ansiokseen Jumala edessä. Ja hän puolustaa itseään Jumala edessä ja omaa keskeneräisyyttään sillä Jumala edessä. Mähän luen Raamattua, käyn seurakunnassa säännöllisesti. Oma vanhurskaus tulee siitä, että me puolustamme itseämme Jumala edessä omilla teoillamme, omilla asioillamme. Mitkä on kaikki tietysti ihan oikeita asioita, älkää ymmärtäkö väärin. Lainalaisuus, se tarkoittaa ihmisen tilaa, jossa hän niin kuin uskoo, että joku laki tai sääntö tai tapa tai rituaali, kokemus tai jopa mieliala tai tunne on välttämätön sille, että hän voi kokea Jumalan rakkautta ja hän voi kokea itsensä kelpaavaksi. Hän voi kokea olemassa uskossa ja lähellä Herraa. Se on lainalainen tila, joka perustuu siihen, että mitä minussa on, ei siihen, mitä meidän Herrassamme Jeesuksessa Kristuksessa on. Ja sitten lakihenkisyys on seurakunnassa tai julistuksessa vallitseva painotus tai ilmapiiri, joka ajaa ihmistä sitten lainalaiseen tilaan. Onko meillä sitten Jeesuksen vai fariseuksen sydän? Ja jos ajatellaan Jeesusta, hänen suhde isään, se perustui läheiseen yhteyteen, se perustui luottamukseen, se perustui lämpöön, se perustui rakkauteen. Ja Jeesuksen suhde toisiin ihmisiin, se perustui rakkauteen, kunnioitukseen, palvelemiseen. Ja jos ajatellaan Jeesuksen suhdetta itseensä, hänen identiteetti oli monesti kaikkein syvimmän hyökkäyksen kohteena. Saatana sanoi, jos todella olet Jumalan poika, tee tätä, tee tuota, kumarra, muuta kivet leiviksi. Jeesuksen identiteettiin kohdistui hyökkäys. Ja Jumala taas vahvisti, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt, kuulkaa häntä. Ja Jeesuksen suhde itseensä, se perustui tasapainoiseen tietoisuuteen. Isä, minä tiedän, että sinä aina minua kuulet. Isä, minä tiedän, että sinä rakastat minua. Olet jo ennen maailman perustamista asti
rakastanut minua. Jeesuksen suhde itseensä perustui syvään tietoisuuteen, että Jumala rakastaa häntä. Onko meissä enemmän Jeesusta kuin fariseusta? Ja mulla on tämmöinen, tämä on John Bergin opetuksista otettu pieni tutkimus amerikkalaisista kristityistä. Amerikkalaisista kristityistä 14% on Jeesuksen asenteet ja teot. 21% omaa Jeesuksen sydämen, mutta heillä on fariseusten teot. 14% teki oikeita asioita, mutta väärällä asenteella. Eli heillä oli Jeesuksen teot, mutta he toteuttivat sitä armottomassa kovassa hengessä. Ja 51% oli enemmän fariseusten kaltaisia asenteelta ja teoltaan kuin Jeesuksen kaltaisia. Eli conclusion, 86% tarvii jonkinlaista korjausta asenteissa ja teoissa. Ja mennään tuohon. Mutta minulla on hyviä uutisia. Tämä koski amerikkalaisia kristittyjä. Ja siellähän on kaikki aina suurta. Joo. Prosentikin on suuria, joo. Mutta laittaa miettimään, miten on minun laita, miten on meidän yhteisöllinen laita. Onko meillä Jeesuksen asenteet ja teot vai olemmeko enemmän fariseusten kaltaisia? Huhhuh. Joo, nyt tuli määrä. Meidän näyssä on Jeesus lapualle maan ääriin saakka. Ja se, että Jeesus saa tulla meidän kauttamme ilmi, niin mä uskon, että se tulee siinä esiin, miten me kohtelemme toisia ihmisiä. Miten kohtelen seurakunnan ulkopuolisia ihmisiä, miten kohtelen ihmisiä seurakunnan sisällä. Seurakunnan ulkopuolella olevia ihmisiä kohtaa, meidän voi olla vähän helpompi olla armollisia, koska me saamme farisealaisen tekosyyn toimia auttajina. Voidaan olla vähän niin kuin ylempänä ja näin autettavastakin voi tulla tällainen uskonnollinen pelinappula. Mutta ihan oikeasti, nähdäänkö me ihmisessä, joka ei vielä tunne Jeesusta, nähdäänkö me hänen likansa, hänen puutteensa, hänen syntinsä, vai nähdäänkö me niin kuin Jeesus, mestariteos, Jumalan mestariteos siellä sisällä, joka täytyy vain restauroida esiin ja tuoda sieltä Jumalan hengen ja evankeliumin hengen kautta esiin. Entä seurakunnan sisällä? Näenkö sisarissani ja velissäni mutaa? Näenkö pastorissa puutteita, likaa, vajavaisuuksia vai näenkö Jumalan mestariteoksen? Näenkö vastuunkantajissa puutteita, vikaa, sellaisia, ne on sellaisia, vai näenkö Jumalan mestariteoksen, jolle voin osoittaa huomiota ja rakkautta? Miten kohtelen sisariani ja veljääni, eri lailla pukeutuvia, eri lailla puhuvia? Näenkö heissä likaa, ärsyttääkö he minua, vai näenkö Jumalan mestariteoksen? Jos me todella ollaan ihmisten puolella, ja meillä on sydämessämme hyvä tahto, ja arvostamme jokaista lämpimästi, niin vaikeistakaan asioista ei ole mahdoton keskustella ihmisten kanssa, koska he tietävät, että me olemme hänen puolellaan. He saavat sen kokemuksen, he saavat sen tunteen, he saavat sen aistimuksen, että me olemme heidän puolellaan. Mutta jos meidän sydämessä on kovuutta, tuomiota, itsekeskeisyyttä, he vainoavat sen herkemmin kuin koira kätketyn luun. Tyypillinen fariseus on tuhlaajapoikakertomuksen vanhempi veli. Tunnollinen, lainkuulijainen, ahkera, kireä, eristäytyvä. Hän ei voinut sietää, että velipoika, joka oli elänyt huonosti, tuhlannut jo omaisuutensa, ennakkoperinnön, tuli taloon ja häntä vielä juhlittiin. Fariseus ei voi sietää sitä. Farisealainen henki ei voi sietää sitä, että ne, jotka eivät ole paiskineet samalla lailla töitä kuin me,
saavat olla huomion tai juhlinnan keskipisteenä, tai että Jumala vielä armoittaa heidät, voitelee ja käyttää palvelutyössään. Farisealan henki minussa, se nousee aina vastustamaan tällaisia asioita. Jos tuhlaajapoikakertomus olisi jatkunut, jotkut Raamatun tutkijat sanovat, että se olisi päättynyt veljessurmaan. Vanhempi veli olisi tappanut nuoremman. Luukkaan evankeliumin 15. luvussa, jakeessa 25 sanotaan näin. Mutta kun vanhempi poika oli pellolla, hän oli palaamassa ja lähestyi taloa. Hän kuuli laulun, soiton ja karkelon. Oletko sinä tullut koskaan seurakuntaa, jossa on soitto ja juhla päällä, ja kokenut itsesi ulkopuoliseksi? Onko sinua ärsyttänyt, tai oletko kokenut semmoista, että nyt mä olen vähän niin kuin ulkopuolinen? Minä olen. Mutta se ei ole Jumalan hengen inspiroimaa, se on tällaista farisealaista henkeä, jossa arvostelu ja tuomitseminen ja leimaaminen myöskin haavoittaa ennen kaikkea minua ja hirastaa Jumalan työtä. Se, että mitä Jumala haluaa meissä tänään tapahtua pyhän henkensä ja sanansa kautta, että farisealaisuus kuolee ja Jumalan henki saa vaikuttaa, tehdä uutta meissä. Mihin meidän pelastuksemme sitten todellisuudessa perustuu? Lauluryhmä Marja talotti semmoisella väkevällä laululla. Kaikki laulut oli hyviä, mutta se eka oli oikein hyvä. Mä jotenkin, että se vahvistaa sitä sanaa, joka mulla on tähän hetkeen. Että se on ainoastaan Jeesuksen Kristuksen ristin uhrityö, johon meidän tulee pitäytyä. Luetaanpa Roomalaiskirjeen 5. luvusta jae 8, jos sanotaan näin. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus kuoli meidän puolestamme, kun me vielä olimme syntisiä. Ja näin Jumala kohtelee meitä. Ajattelepa, hän osoittaa meitä kohtaan rakkauttaan, vaikka mitään hyvää hedelmää ei vielä näy. Ei mitään tekoja, ei mitään muutosta, ei mitään katumusta, niin silti Jumala osoittaa rakkauttaa meitä Kristuksessa, meitä kohtaan Kristuksessa Jeesuksessa. Näinhän Jumala on toiminut. Ja Paavali kirjoittaa Tiituskirjassa, että hän pelasti meidät ei vanhuskaudessa tekemiemme tekojemme tähden ja ansiosta. Ei edes vanhuskaudessa tekemiemme tekojen ansiosta, vaan laupeutensa tähden, suuren rakkautensa tähden, ihmisrakkauden tähden, jota hän osoittaa meille. Ja meidän on tärkeää ymmärtää, että ne ihmiset, jotka eivät vielä tunne Jeesusta, heidän on tärkeää saada tämä kokemus Jumalan armosta ja rakkaudesta meidän kauttamme. Saavatko he meistä sen kokemuksen vai saavatko he meistä farisealaisen kokemuksen? Miten me osataan viestiä sitä evankeliumia, josta me ollaan tultu osalliseksi lämpöisesti, rakkaudellisesti, tuomitsematta, halveksimatta, toimia niin kuin Jeesus toimii? Armo on se, joka tekee todellisen muutoksen meidän elämässämme. Kyllähän fariseuksetkin saivat aikaan muutosta moraalilailla, vaatimuksilla ja käskyillä. Se muutti käytöstä, mutta ei sydäntä. Ja todellinen Jumalan vanhurskaus, se joka tulee lahjana Jeesuksen tähden, se voima muuttaa sydämen ja silloin ihminen alkaa elää uutta elämää Jeesuksessa Kristuksessa, pyhää Jumalalle kuuluvaa elämää Jumalan voimasta. Oi armo suuri ihminen, se muutti sydämen. Tiituskirjeessä sen toisessa luvussa luetaan näin. Jumalan armo on ilmestynyt meille pelastukseksi. Se on ilmestynyt kaikille ihmisille ja se kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja maailmalliset himot ja elämään siveästi, vanhurskaasti ja Jumalan mielen mukaan tässä nykyisessä maailmanajassa. Jumalan rakkaus saa sen muutoksen aikaa. Jumalan armo saa sen vaikuttaa. Meidän tulee tietysti opettaa opetuslapsille, mikä on oikein ja väärin. Jeesushan käski lähetyskäskyssä, että opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää.
on äärimmäisen tärkeää, että me luotamme Pyhän Hengen työhön siinä asiassa. Me luotamme siihen, että tähän sanaan, että armo muuttaa sydämen, ei meidän miekkamme, jota sanoilla niin kuin sivaltelemme ja karsimme vähän turhia asioita pois. Siinä tulee pahaa jälkeä. Armo on uhkakuva. Nimittäin se murentaa meidän oma vanhuskautemme. Se on uhkakuva, koska millä sitten me voisimme kokea olevamme parempia, omaavamme enemmän tietoa, kokemusta, ymmärrystä, hengellistä auktoriteettia. Mutta on näin, että vasta sitten, kun me olemme täysin lakanneet uskomasta omiin mahdollisuuksiin, vasta silloin me voimme turvautua yksin Kristukseen ja hänen sovitustyöhönsä ja hänen armoonsa. Armo myöskin muuttaa meidän käsityksemme pyhästä. Kauneinta ei olekaan synnittömyys, vaan laupeus. Raamattu sanoo monessa kohtaa, sananlaskuissa on tämä sana, ihaninta ihmisissä on hänen laupeutensa. Ja Jeesus sanoi siellä Matteuksen evankeliumin 12. luvussa, jos te ymmärtäisitte, mitä tarkoittaa laupeutta minä tahdon, enkä uhria, niin ette tuomitsisi syyttömiä. Ja tärkeintä laissa on oikeus, laupeus, uskollisuus. Armo muuttaa käsityksen pyhyydestä, koska tärkeintä on laupeus. Se on kauneinta, se on syvintä. Armo on myöskin uhkakuva, koska se murentaa kaikki meidän ansiomme Jumalan edessä. Ne mitätöidään armossa, armon tähden. Ja on surullista, jos meidän kristillisyytemme on erilaisten suoritteiden tuomaa mielihyvää, mielihyvän tunnetta ja siitä nousevaa sitten armotonta asennoitumista niitä kohtaan, jotka ovat erilaisia tai niihin, jotka eivät ihan kykene samalla lailla kuin minä tekemään asioita ja täyttämään kristillisyyttä. Meidän uskovien turvallisuuden tunne ei voi nousta kristillisistä suoritteista syntyvään hyvän olon tunteeseen. Että me voimme selitellä Jumala, no nythän minä luin Raamattua niin paljon, ja nyt mä olen rukoillut niin paljon, ja nyt mä kävin seurakunnassa. Se ei voi nousta siitä mielihyvän tunteesta, vaan meidän tulee perustua ainoastaan siihen, meidän turvallisuuteen perustuu ainoastaan siihen, että Jeesus Kristus on ristillä riippuva, ristiin naulittu Kristus meidän edestämme. Meidän pelastuksemme perustuu täysin armoon, se on Jumalan ihmeellinen lahja. Efesolaiskirjan 2:8-10. Armosta te olette pelastettuja uskon kautta, että itsenne kautta se on Jumalan lahja. Ette tekojen kautta, ettei kukaan voisi kerskailla. Sillä me olemme hänen tekonsa, luodut Kristuksessa Jeesuksessa niitä hyviä töitä varten, jotka Jumala on ennalta valmistanut vaeltaaksemme niissä. Farisealainen henki on niin taitava, että se voi alkaa pitää omana ansiona jopa sen, että on ymmärtänyt armon niin hyvin. Että älkää ihmetelkö, että kukaan pääsee helpolla tässä. Me voimme olla sydämeltämme kieroja tässä asiassa. Me voimme alkaa pitää mitä erilaisimpia asioita omana ansionamme. Mutta meidän täytyy mitätöidä kaikki, lukea kaikki muu roskaksi Jeesuksen Kristuksen ristin rinnalla ja hänen tuntemisensa rinnalla. Synnistä tulee tehdä parannus, mutta pitäisikö tehdä parannusta myöskin hyvistä teoista? Varsinkin, jos ne on tehty väärästä motiivista, itsekkyydestä, turhan kunnian pyynnöstä, kateuden aikaansaamiseksi muissa. Tai jos niistä on tehty vääränlainen turvallisuuden tunteen tai tyytyväisyyden tunteen saavuttamiseksi, jos ne tehdään, että paikataan koko ajan jotain huonoa olotilaa sisällä. Pitäisikö tehdä parannus hyvistä teoista ja turvautua täysin siihen, mitä Jeesus on tehnyt? Täysin siihen Kristuksen armoon ja ansioon. Sitten ihan muutama ajatus loppuun. Miten Jumalan henki toimii? Me luetaan Johanneksen evankeliumista, että Jeesus oli täynnä armoa ja totuutta.
ja tässä järjestyksessä. Tarvitaan molemmat. Tarvitaan armo ja totuus. Jos jätetään totuus pois, niin armo käy niin kuin tehottomaksi. Ja jos jätetään totuus tai armo pois, niin totuus käy liian raskaaksi ja tehottomaksi. Tarvitaan armo ja totuus. Jeesus liimasi nämä kaksi yhteen rakkaudella. Jos meillä on vain armo, me emme toimi oikein. Jos meillä on vain totuus, me emme toimi oikein. Jos meillä on armo ja totuus, mutta ei ole rakkauden liimaa, silloinkaan asia ei vielä toimi. Mutta silloin, kun meillä on armo ja totuus, ja me liimaamme ne rakkaudella yhteen, silloin Jumalan henki, silloin Jumalan työ pääsee etenemään. Tarvitaan siis molemmat. Ja mä ajattelin, että Jeesus voi tulla Lapualle, niin se tarkoittaa sitä, että fariseus täytyy mennä ristille. Muuta vaihtoehtoa ei ole. Että Jeesus saa tulla meidän kauttamme tähän kaupunkiin ja niiden ihmisten elämään, jotka eivät vielä tunne häntä, niin että se pääsee toteutumaan, se vain tapahtuu, että minä ristiinnaulitsen oman itsekään minäni. Minussa asuvan fariseuksen oli pieni, suuri tai jättiläinen, kaikki ne sen ajatuksineen, tekoineen, omahyväisyyksineen, ja mä julistan sille täydellistä kuolemaa. Palakoon helvetissä mokoma fariseus. Ei sillä ole mitään tekemistä Jumalan hengen kanssa. Ja voitaisiin oikein julistaa semmoinen farisealaisuudesta vapaa vyöhyke tässä seurakunnassa. Silloin Jumalan henki pääsee tekemään työtä, koska me olemme kaikki, rakkaat ystävät, me ollaan kaikki Jumalan armosta osallisia ja siitä täysin riippuvaisia. Erkki Lemisen runo tähän loppuun. Joku sanoi, älä katso, älä tartu, älä maista. Älä haista, älä maailman henkeä hengitä. Minä tottelin. Laitoin silmilleni silmälaput, etten katsoisi. Panin käteni nyrkkiin, etten tarttuisi. Puristin huuleni viivaksi, etten maistaisi. Tukin nenäni, etten haistaisi. Pidätin hengitystäni, etten maailman henkeä hengittäisi, ja muutuin, kuka ties, hiukan kummalliseksi. Nyt olen jälleen riisuttu ihminen ja kiitollinen. Kristus minua auttoi, vapauteen Kristus auttoi. Saakoon Jumala tehdä meistä työtä, että me perustumme täysin Jumalan armoon ja sitten tämä totuus siihen kylkeen rakkaudessa liimattuna. Silloin Jeesus saa tulla meidän kauttamme tähän maailmaan, tuoda sen valon, jota tämä maailma tarvitsee. Jos joku haluaa ottaa Raamatun kohdat, jotka tässä on siteerattu, ne on tuosta otettavissa muistiin, voi jatkaa opiskelua kotona, rukoillaan. Isä, mä rukoilen Jeesuksen nimessä. Anna sinun henkesi työn käydä meissä. Herra, me olemme sinun sanasi edessä. Ja Herra, sinä tunnet meidän vilpittömän halumme. Me haluamme olla, Jeesus, sinun kaltaisia. Nähdä asioita niin kuin sinä näet. Elää niin kuin sinä näet ja koet ja teet ja toimit. Jeesus, jos meissä on omahyväisyyttä, vinoutunutta, lainalaista kristillisyyttä, Jeesus, me tuodaan ne sinun valoosi. Ja Herra, me sanomme, me haluamme tehdä parannuksen kuolleista töistä, niistä omahyväistä töistä, asenteista. Jeesus, jotka eivät perustu sinun rakkautesi armoon. Kiitos, että me saamme ristiinnaulita oman hyväisen minämme jälleen tänään ristille ja julistaa elämää hengessä, että Kristus minussa saa kasvaa suureksi asenteilta ja teoilta. Jeesus, tee sinä se työ. Herra, kiitos, että sinä voit sen muutoksen tehdä. Sinä voit sen luoda meissä. Ja Herra, me kiitämme, että saadaan tänään olla sinun ristisi edessä, katsella ristiinnaulittua Kristusta. Ja Herra, me tiedämme, ei ole mitään muuta toivoa kuin Jeesus, sinä. Ei ole mitään muuta perustusta kuin sinun
sovitustyö ristillä. Ei ole mitään muuta ääntä kuin tuo veren ääni, tuo lunastuksen ääni, jota me haluamme kuulla. Ja Herra, auta meitä pääsemään tasapainoon, Herra, niin että olemme suhteessa itsemme, toinen toisimme ja sinuun, Herra, oikealla perustalla. Kiitos, että me saamme siunata toinen toisiaan. Meidän ei tarvitse halveksia eikä tuomita, vaan me saamme siunata. Ja me haluamme nähdä, Herra, jokaisessa erilaisessa sisaressa ja veljessä, jokaisessa ihmisessä, me haluamme nähdä, Jeesus, sinun mestariteoksen, sisäisen luomuksen, jonka sinä olet luonut. Herra, me halutaan nähdä niin kuin sinä näet. Herra, auta meitä, että me emme ole fariseuksen kaltaisia, Jeesus. Me haluamme tuomita itsemme Jumalan sanalla ja asettua sinun kanssa samalle puolelle, Herra, katsomaan omaa raihnaisuuttamme, omaa keskeneräisyyttämme. Ja Herra, me haluamme turvautua vain siihen, Jeesus, mitä sinä olet. Herra, että meidät on pelastettu armosta. Ja Herra, me saadaan siitä käsin sitten palvella, tehdä asioita. Herra, levollisella mielellä, levollisella tunnolla, levollisella sydämellä. Kiitos Jeesus, että meidän ei tarvitse, eikä voi, me emme voi lukea mitään omaksi ansioksemme, vaan kaikki on Jeesus sinusta lähtöisin. Kaikki on sinusta riippuvaa. Ja Herra, auta, että meidän kauttamme tulisi semmoinen jumalallinen kokemus ihmisten elämää, Herra, että sinä saat vaikuttaa ja asua meissä ja tehdä työtäsi. Tässä kun rukoillaan, niin ihan kysyn, onko sinulla rukousaiheita, että haluat, että yhdessä viedään, voit sieltä vähän kädellä. Siellä on paljon, paljon rukousaiheita. Joo, siellä on, Herra näkee. Siunataan toinen toisiamme ja rukoillaan, että Jumalan työ saa edetä. Ja tässä sitten pian lauluryhmä tulee varmaan laulamaan ja myöskin sitten Anssi antaa tuosta pientä infoa ja on mahdollisuus varmaan vielä henkilökohtaisen esirukouspalveluun. Mutta kiitos Herra, että saamme tuoda nämä rukousaiheet sinulle Jeesus. Ja me kiitämme, että sinä olet voimallinen. Herra, ei sen nojalla, miten me rukoilemme ja miten me asiamme sinulle tuomme. Miten me, minkälaisilla sanoilla tai äänen painoilla me tuomme asiamme ja rukouksemme. Vaan Herra, sinä olet voimallinen ainoastaan sen tähden, koska Jeesus, sinä menit ristille ja siksi meillä on yhteys isään, siksi meillä on rukousvastausten mahdollisuus, saamme rukoilla Jeesuksen nimessä. Ja mä kiitän Herra, että sinä näissä rukousaiheissa tulet ilmestymään. Me luotamme sinuun, että sinun armosi ja rakkautesi on niin suuri, sinun voimasi on niin väkevä, sinun valosi on niin kirkas, Herra, että mikään solmu, mikään sairaus, mikään este, mikään pelko Jeesuksen nimessä ei voi estää, Herra, sinun voimasi vaikutusta näissä rukousaiheissa. Siunaa ystäväni. Ja kiitos, että annat Herran kokea oikein, että kuorma putoaa heidän elämästään. Jeesus, taakka putoaa, taakka irtoaa. Ja Herra, sinä vapautat, Herra, sinä ilmestyt ja sinä tuot avun. Jeesuksen nimessä ole siunattu. Aamen.